Eli mulla on nyt tässä tämä Britke auki. Tämä varmaan toimii Lightroomissa aika lailla samalla tavalla, mutta olen täältä valinnut kansion, minkä kuvat haluan merkata jollakin tavalla metadatalla. Täältä metadata-kansiostahan löytyy yhtä sun toista. Niin kuin näkyy, niin jos mulla on yksittäinen kuva, niin silloin näkyy noi tekniset tiedokki. Mutta sitten jos on käsitelty jo kuvia ja muuten erilaisia, niin se ei näytä sinne niitä tietenkään, kun valitaan kaikki. Mitä tänne nyt sitten voi muutoksia tehdä, niin tekisin tämän IPTC Coreen. Ja mullahan on kamera kirjoitettu jo. Oma nimi, tää löytyy varmaan kaikista digikameroista nykyään, voi käydä itse tällä sinne oman nimeen tekijäksi, niin se tulee jo automaattisesti siihen. Sitten sen jälkeen voi laittaa erilaisia tähän kuvaukseen liittyviä juttuja ja miksei tänne nyt voi lisätä omaan puhelinnumeronkin. Jääpä jälkipolville tieto, kelle spirauttaa. Ja miksei tietenkin nämäkin. Ja tänne descriptioniin voi tietenkin kirjoitella yhtä sun toista. Ja mutta näähän nyt on tietenkin vapaaehtoisia. No täällähän on sitten tämä copyright-notiisiin menee tuo nimi automaattisesti. Ja sitten tuo statuksen voi käydä vaihtaa. Eli jos mä laitan tuosta tuon copyrighted valituksi. Ja katson näitä kuvia, niin näähän periaatteessa kun avaa fotariin, niin näyttää tuolla sitten ton C:n copyright-merkkinä. No joo, ei pitäisi oikeastaan muuta.